merkki uskollisuus. Tietysti aina mä aina muistelen niitä juuria, että Toyota ja Mazda, mutta en mä kyllä ole, mutta tarinoissa henkisesti mä oon kyllä ihan niin kuin Mazda ja Toyota äijä, mutta en mä niillä kyllä aja. Toki mulla oli Lahdessa sitten taas, niin kun pelasin siellä, niin mulla oli 2 vuotta Mazdan maasturi, ja se oli ihan näppärä peli, mutta sinänsä mulle ei ole oikeastaan koskaan ollut merkillä mitään väliä. Että tietysti nyt on vähän tämmöinen Volvo-puumi, että se kertoo tietysti, että rupeeko tässä olemaan nämä hommat jo ihan täysin ohitte, että on siirtymässä Volvoon ja tulossa semmoinen aikuinen mies. Mä ajelen tällä hetkellä kyllä Volvolla, että S60, kun mä ajan kuitenkin sen verran matkaa ja työmatkaa tulee olemaan, niin mä ihastuin tuossa Volvon 60-sarjan autoihin tuon Mikkelissä ollessa, niin kun oli myös pitkät työmatkat, niin siitä saakka on niin kun Volvo on niin kun nyt päässyt, jäänyt tähän niin kun tavallaan Volvot käsiin ja jäänyt tämä Volvo-vaihde nyt päälle, että mutta kertooko se nyt sitten yhtään mitään, ei se varmaan kerro siitä, mutta niin kuin mä vähän tuossa viittasin, niin varmaan tässä nyt jonkinmoista aikuistumista on tullut. No se on vähän samanlainen niin kuin oma tämä niin kuin kehon kunto, että se ei ole kauhean notkea, mutta se menee kovaa ja luotettavasti ja se on jämäkkä, ja mutta ketterä ei missään nimessä. No ei tietysti, ei ehkä niinkään ole unelma-autoa, se menee niin kuin tavallaan sykleittäin, että toi oli paljon hienoja autoja ja ei koskaan mulla ollut niinkään unelma-autoa, että se tietysti se riippuu paljon siitä, että missä tilassa on niin kuin uraa tai työuraa tai missä hetkessä lapset on niin kuin omassa elämässään, että se enemmän se käyttötarkoitus niin kuin määrittelee sitä, että mikä olisi niin kuin auton tarve, eli samaan aikaan se kaikkein tärkein, niin kuin, ei unelmia ole, mutta se tarve. No kyllä se tietysti aina yrittää vaihtaa tietysti parempaan, mutta semmoinen toimivuus, ja mä en ole koskaan ollut hifistelijä, että mä oon niin kuin mieluummin katsonut, että siinä sitten ei ole niin kuin semmoisia turhia vempeleitä, joita ei käytä. Ihan sama kuin puhelimissa, että se jopa ärsyttää, jos siinä on semmoisia vehkeitä, joita ei tule koskaan käyttää, niin niitä ei tarvita. No tietysti ihan ensimmäisenä ilmastointi, ja se täytyy niin kuin mielellään olla kyllä automaattinen, mutta se nyt tietysti hyvissä autoissa on aina. Mutta mulla on niin kuin niin hyvinkin simppelit ja vaatimattomat vaatimukset, että tietysti sen automaattisen ilmastoinnin lisäksi automaatti täytyy olla, hyvät penkit ja sitten yksi mikä on ehdoton on vakionopeuden sääri, mutta nämä kaikki taitaa nykyään löytyä ihan joka autosta. No varmaan ihan perusautoa kyllä, että tietysti aina unelmia voi olla, mutta jotenkin näen tuon Volvon, että mä oon niinku ehkä jotain Volvon maasturia. En isointa mallia, mutta sitten semmoista ehkä välikokoa. Se tietysti paljon riippuu, että käykö mökillä vai mikä on tilanne, asuuko paljon kaupungissa vai onko paljon matkatöissä. Tai. Se on niin monen asian summa. Ja sitten loppujen lopuksi fiilishän sen ratkaisee sen tulevaisuuden auton. No on tietysti semmoinen tarina kyllä, mä en osaa edes sitä niin hyvin kertoa, kun se on 20 vuotta vanha juttu, kun mä toin Pontiac Firebirdin tuolta niin kuin turistiautoksi tuolta Jenkeistä ekaksi kesäksi tänne Suomeen. Laivalla se tuli tänne ja sitten se haettiin Turun satamasta ja sitten sillä pyörittiin jenkkikilvisellä, kun se oli silloin mahdollista ja pyörittiin kesä sillä ja sitten se vietiin takaisin sinne Turun niin kuin tullin vapaavarastoon, että se olisi täällä ollut sitten ensi kesää varten, ja kun silloin oli erilaiset lait. Sitten mä lähetinkin sen takaisin, sen Firebirdin, sitten sinne,
sitten sinne Jenkkeihin, ja sitten kaupungilla nämä viisaat miehet sanoo, että mä oon ainoa, joka on lähettänyt Firebirdin Suomesta Jenkkeihin, niin, se on ihan hauska tarina, ja siitä vielä 20 vuotta jaksaa ihmiset kertoa sitä tarinaa. Mutta toki en osaa itse niin hyvin kertoa kuin nämä kylän miehet. No, tietysti jotain pieniä parkkipaikkajuttuja on tullut, mutta 4 kertaa on niin kuin ollut yhteensä kyllä kortti pois, että tämän 30-25 vuoden aikana niin on 4 kertaa ollut kortti pois, ja moottoripyörällä 2 kertaa ja autolla 2 kertaa. Että tasaisin väliajoon, kun tuntuu, että haluaa vähän nopeammin ajaa näitä välimatkoja, niin sitten niistä joutuu kyllä välillä maksaa hinnan.